Joo. Perjantai aamu. Joo. Otetaanpas tuo pillerin louta. Eilen minä en ottanut ollenkaan tuota allergiseen nuhaan tuota mömmöä. Joo. Se on vasemmassa reunassa talon nurkkaa, kun näkyy, niin siellä näkyy ne hökytykset vielä. Ne on semmoiset isot peilit oikein. Elektroniset peilit. Joo. Kyllä. Oi voi. Kyllä tääkin on ihan joutavaa touhua tää pillereiden syönti. Jättäisköhän tuon taas pois tuon allergisen nuhan lääkkeen. Sitten se riemu alkaa, kun se kostautuu. En minä nyt ota sitä. Anna tuossa tuo paperinen liina. Oho. Ja sitten tuossa on jo limpun poikas ottaa käsittelylle. Joo. Aurinko paistaa, en minä tiedä lämpötiloista yhtään mitään. Joo. On siellä justiin 20. Joo. Kyllä, siellä ne näkyy nuo vasemmassa reunassa vähän ihan pikkusen noita hökytyksiä. Alkaa tieto kulkemaan, taikka se voi kulkea. Joo. Aivan. Kyllä tää on aikeata tää minun elämä. Voi hyvänä aika. Rabarberi kiisseli. Voi voi sentään. Kyllä nuo pilvet mennyt lujoa tuolla taivaalla. Joo. Kyllä. Joo, putkimies tulee tänään.
semmoinen elokuvakin on, kun putkimies soittaa kahdesti. Jack Nicholson. Joo. Se kävi putkia rassaamassa. Sen takia se soitti kahdesti. Joo. Kyllä, eikö se pitäisi vähän tänään olla sitä ukkosta. Elias kertoi tämmöisiä iloa. Siinä se on mieleinen minulle noista meteorologista. Asiallinen ja eikä turhia virnistyksiä siellä pienellä, kun se yksi väsäräkki, kun siellä on, niin voi herra jestas. Elias on fiksu tyyppi. Joo. Kyllä. Mennään tuossa vähän rytmisekaisin, kun se hananvaihtaja tullut. Jos 10 aikaa ottaisi vähän palasta. Joo. Sitten minä sanoinkin sitten tilauksen yhteydessä, että yleisavaimella sopii tulla. Joo. Se onkin semmoinen tyylikuulema. Työnjohtaja sanoi, että yhden kerran rimpautetaan ovea ja sitten avataan ovi. Tämmöisissä kaikissa tapauksissa. Ai. Ei tää kahvi niin hääpöstä ole. Joo. Nyt aloitetaan sitten limpun puolikkaan silippuamiin. Ai ai ai. Pistetäänpäs noita kupposta ja lautasta tulee toiseen päähän tällä golf-mailalla, ei mikä tämä CMS-kangella. Netin reagoituu maha. Siellä on noutaja kanssa, joo. Noutaja siellä on, joo. Koko ukussa on noutaja. Joo. Mistä tämä aukasta on tämä pussi?